Toiset ne on kirkossa, mutta me olemme täällä sunnuntai-aamuna aamupäivällä ennen kello 11 niin Piraattien toimistolla. Minä olen Piraattipuolueen varapuheenjohtaja Ahto Apajalahti ja täällä paikalla on myös Piraattinuorten varapuheenjohtaja Joonas Mäkinen. Hei, hei. Ajattelimme tässä käydä tällaisen henkevän keskustelun kirjasta Postdigitaalinen manifesti, ja Joonas, joka tämän jostain keksi tähän juttuun, niin voisi kertoa, että mistä sinä oikein keksit tämän löydön. Oikeastaan tämä Rasmus Fleischerin kirja Postdigitaalinen manifesti sattui vaan tulemaan vastaan, kun oli vähän opiskelijapiireissä kirjanvaihtoa, että olisi tällaisia tarjolla, ja tämän jokin vuosi sitten varmaan 5 eurolla sitten lähti matkaan, tai 4 tai jotain muuta vastaavaa. Mulla lähti matkaan ihan ilmaiskopiona tuolta kirjastosta, että sellaista. En ole nyt tekijälle maksettu nyt, kyllä. Joku muu maksaa mun puolesta. Joo, no eihän tekijä saa siitäkään, että eteenpäin myydään. Ainakaan no ei käyttöön. Kyllä, sä oot vielä pahempi piraatti. Olen vielä pahempi tässä, mutta toisaalta ei nyt kyllä Rasmuksestakaan voi sanoa, että se on hirveä antipiraatti on. Ei niin, tosiaan sanoiko se jo, että en sanonut. Joo, no. Eli Piraatbyron ryhmä yksi perustajista Ruotsissa. Ruotsissa siis Piraatbyron oli, tai ei täällä enää varsinaisesti olla pystyssä, mutta oli tämmöinen kulttuuri, digitaalisuus, kaikkien tällaisten asioiden ympärillä pyörillä. Voisi melkein sanoa, että no aktivistiryhmä ja sitten voisi melkein sanoa tämmöinen think tank. Että sieltä kyllä niin kuin löytyy kaikenlaista, kaiken tasosta juttua, ja tämä onkin itse asiassa suorastaan filosofinen tämä vihkonen. Niin, ehkä kirja on vähän iso käsite, ehkä reilu 120 sivua löytyy tästä, mutta ja suht pieni kokoisessa muodossa, niin mutta tosiaan, niin mulla ainakin tuli, tai se mun mielestä niinku keskeinen ajatus tässä oli se, että kun tosiaan puhutaan postdigitaalista, mikä on aika hauskaa sikäli, että kun mukamassa ollaan siirrytty justiin digitaaliseen, niin sitten täällä puhutaan postdigitaalista. Rohkeasti eteenpäin. Niin, että tulee vähän, nykyään tuntuu kovasti tulevan hyvin nopeasti nämä kaikki postjutut. Mutta tässä oli semmoinen pointti oikeastaan, että vaan niin kuin digitaalinen oikeastaan oli semmoinen jonkunlainen huuma, joka oli enemmän tuossa 1900-luvun puolella. Ja nyt taas niin kuin tunnustetaan se, että kaikki niin kuin tapahtuu ihmisten välillä ja eikä missään erillisessä jossain kyberavaruudessa, vaan että musiikista on tullut sosiaalista. Että niin, että musiikista on niin kuin ikään kuin uudestaan tullut sosiaalista. Asia tarkoittaa sitä, että ollaan siirretty niin kuin digitaalisen jälkeiseen aikaan pois näistä CD- ja muista. Ja kuluttajan kannalta sillä lailla, että ehkä tämmöiset niin kuin bisnesmallit ja musiikin kaupallinen tarjonta ei ole ehkä vielä huomannut tällaista ihmisten käyttäytymistä, että miten musiikki nykyisessä muodossaan on käytössä. Mulla on täällä muutama kohta merkattuna oikeastaan niin ensimmäinen, mikä tässä oli. Tämä oli aika mielenkiintoisia niin huomioita. Yksi oli esimerkiksi tämmöinen mielenosoituksiin liittyvä. Tämä lähtee aika laajalta skaalalta. Jos puhutaan niin vapunpäivän mielenosoituksista. Tämä sanotaan, että postdigitaalisesti katsottuna vappupäivä näyttäytyy täysin eri tavalla. Mielenosoitus ei ole ensikädessä joukkotiedotusväline. Se on menetelmä, jonka tarkoitus on käsitellä mielipiteiden runsautta ankkuroimalla valinta tilalliseen läsnäoloon. Tekstipohjainen politiikka ei vaadi samanlaisia priorisointia. Mielenosoituksessa tila ja aika sitä vasten ovat rajallisia. Yksi iskulause kerrallaan, yksi lippu mielenosoittaa kohden. Megafonit tekevät mielenosoituksesta verbaalisista viesteistä riippumatta diktatuurin ilmentymän. Joku sanelee sanoman, jota muut toistavat. Tämä oli aivan loistava huomio tässä, niin kuin, että, joka tietysti viittaa taas sitten tällaiseen musiikkikuluttamistapaan, missä on joku auktoriteetti tavallaan, joka kertoo, mitä kulutetaan, että se kulutetaan. Tämä on vähän tämmöinen sama niin kuin mielenosoituksessa voi olla joko niin, että ei ole megafonia ja kaikki spontaanisti, joku tahansa voi ruveta kailuttamaan, tai sitten siellä joku johtaa megafonilla ja muut seuraa perässä. Niin hauska. Tällaisia periaatteessa auktoriteetteja musiikin kuunteluun, niin se ei ole hirvittävän monipolisoitunut enää, kun suositteluja löytyy kaikenlaisista nettipalveluista. Joo, ja siis
se, että missä määrin musiikin kulutuskulttuuri nykyään on tällaista, että tota, joku sanelee sanoman, jota muut kuuntelevat, niin tota, se on aika kyseenalaista. Mutta tosiaan tässä on ehkä pointteja, aletaan tästä kirjasta sanoa, niin lähtökohtaisesti se, että se mitä digitaalisuus on aiheuttanut erityisesti musiikille, että kai voi puhua muistakin sekä taidemuodoista, että tietenkin myös informaatiosta yleensä, mitä nyt vaan tiedosta ja koneelta voi löytyä, niin erityisesti musiikille sen, että sen saatavuus on noussut niin suureksi digitaalisuuden myötä, että on enemmänkin ongelmaa siitä, että ei ole aikaa kuunnella sitä kaikkea, ja erityisesti pitää päästä valitsemaan jotenkin, mitä kuuntelee. Kyllä joo, tämä on ihan liikaa. Hyvä, että hyvin keskeistä on se, että niin kuin, miten runsaudesta poimitaan jotain olennaista. Ja tavallaan niin kuin se, että oikeastaan sillä musiikilla itsellään ei ole niinkään arvoa muuta kuin sellainen arvo, että se mahdollistaa, kun tulee uutta musiikkia, niin se mahdollistaa uusia tilanteita ja paikkoja, missä ihmiset voi jotenkin kohdata toisensa ja nauttia yhteisistä kokemuksista, mutta sillä muuten sillä musiikilla itsellään ei sinänsä ole arvoa, vaan se tapahtuu aina jossain niin paikassa ja tilanteessa ja tiettyjen ihmisten läsnä ollessa ja olosuhteissa. Mun täytyy nyt pianisteina ja laulana kyllä sanoa, että kyllä se musiikki on aika arvokasta silti. Ainakin tekijälleen, jos ei muuten, mutta kuuntelijoita tietenkin täytyy olla. No siis tavallaan se, että jos on ainoa ihminen maailmassa, niin ei kukaan ole maksamassa palkkaa tai arvostamassa sitä työtä. Että tavallaan se niin kuin, ehkä tässä niin kuin yritetään viedä sitä näkökulmaa pois siitä niin kuin tuotantoprosessista ja enemmän siihen niin kuin käyttöprosessiin. Niin, musiikki on sitä arvokkaampaa, miten monipuolisemmin ihmiset pääsee sitä käyttämään. No. Saa siitä muistoja ja voi yhdistää sen erilaisiin sosiaalisiin tilanteisiin. Tämä oli myöskin tämmöistä, sitten otettiin esille. Siis tämä postdigitaalinen manifesti on tässä ei niin kuin hirveästi, vaikka tämä on tällaisen ikään kuin piraatin, ei puoluepoliittisen, mutta muuten poliittisen piraatin kirjoittamani, niin tässä ei oikeastaan hirveästi käsitellä mitään tämmöisiä lakiin liittyviä kysymyksiä tai muita, että tulee aika sillä tavalla vai vihkaa tässä se arvomaailma. Täällä jonkin verran käsitellä esimerkiksi sitä, että tota niin, yksityinen ja julkinen, niin nykyään joudutaan valitsemaan sen välillä niin kuin lain näkökulmasta. Että täällä sanotaan, että ajatus osin suljetusta tai osin avoimesta toiminnasta torjutaan etukäteen. Kun uusiin mittasuhteisiin kasvaneet epämuodolliset kollektiivit tulevat kiinteämmiksi, ne joutuvat valitsemaan kahden tien väliltä, joko olemassaolo varjoissa ja sulkeutuminen ympäröivältä maailmalta, jolloin ei sekaanota kysymyksiin erilaisista oikeuksista, tai avoimuus, joka hakee taloudellisia skaalaetuja ja virtaviivaistuu voidakseen maksaa lisenssimaksut ja pärjätäkseen kilpailussa. Eli toisin sanoen, että joko teette jotain kivaa keskenänne kertomatta siitä muille, tai sitten ruveatte kaupalliseksi ja toimitte avoimesti. Siis tämmöinenhän niin kuin ristiriita tässä on, jos niin kuin lain näkökulmasta haluaa toimia. Ja tässä niin kuin justiin kyseenalaistetaan se, että pitäisikö olla nykyään niin kuin julkinen tila on vähän sellainen uuden merkityksen netin myötä, kun siellä on sellaisia yhteisöjä, jotka on julkisia, mutta tavallaan kuitenkin se on se tietty piiri. Niin tällaiset pitäisi ottaa ehkä lainsäädännössä paremmin huomioon jonkinlaisena keskitienä sen niin kuin julkisen teoksen julkaisen, niin kuin edelleen levittämisen ja niin kuin yksityisen käytön välille pitäisi saada jonkinlainen vaihtoehto. Ja tosiaan lainsäädännön lisäksi niin kyllä niin kuin sanotaan ehkä bisnesmaailman pamputkin on ehkä vähän tiedot, niin kuin ei vielä hirvittävän tietoisia siitä, miten tämä digitaalisuus nyt on. Tai ne ei ole vielä ehkä varmoja tai päättäneet sitä, miten tähän digitaalisuuteen pitäisi suhtautua. Vieläkään. Ehkä nyt tässä nyt olisi nyt ehkä sanotaan 15 vuotta sitten olisi voinut tehdä nämä päätökset jo, mutta mutta sanotaan, että mä ehkä niin kuin toivoisin, että niin kuin sanotaan ainakin musiikkialan ihmiset, jotka nyt ehkä sitten ehkä niin kuin äänitöteollisuuden puolella ainakin lukisi tämän ja miettisi vähän, että miten sitä musiikkia kannattaisi tarjota. Joo, mä kyllä kanssa suosittelisin tätä nimenomaan siis musiikin alan parissa pyöriville, millä tahansa tavalla pyöriville, koska tässä on semmoista aika niin kuin
tämä on niin kuin hyvin ymmärrettävää ja lähestyttävää, helposti lähestyttävää, mutta kuitenkin semmoista hieman nousee sen arkipäiväisen niin kuin juupas-eipäs-keskustelun yläpuolelle ja esittää semmoisia niin kuin viboja, mistä saa hyvin jotain irti kuka tahansa, ettei tarvii niin kuin, vaikka tämä nimi nyt on manifesti, niin ei täällä kuitenkaan ole mitään sellaista vaatimuksia. Semmoista vaatimuksia sillä, että nyt minä olen tätä mieltä ja noudattakaa tätä, vaan tämä on aika semmoista keskustelevaa, pohdiskelevaa. Joo, tämä kirjahan on jaettu 47 pykälään. Joo, se on hieman ratkaisu, jota hieman kyllä ihmettelin. Että... Mutta sinänsä tekee tämän helppolukuiseksi, kun on silleen, että no niin, mä luin tämän yhden kohdan ja tässä oli yksi juttu. Ja tässä oli tämmöinen siis parin sivun lukuja. Joo, eli tavallaan tämä on niin kuin todella, todella helppo niin kuin lukea lyhyitäkin pätkiä tästä ja pysyy kärryillä. Täällä esitettiin tämmöinen jako, että elävä kautta mekaaninen, vakava kautta populaari, aktiivinen kautta passiivinen. Tämmöiset akselit olisi musiikin käytössä. Eli sitä, että soitetaanko itse vai kuunnellaanko jostain kaiuttimista ja sitten onko niin kuin taidemusiikkia vai populaarimusiikkia ja sitten ollaanko niin kuin aktiivisesti tilanteessa mukana vai passiivisia kuuntelijoita, tätäkin semmoista. Ja nämä on ehkä semmoinen, että eri akselit on painottunut eri aikakausina eri verran. Mm. Periaatteessa tämä mekaaninen musiikki tuli vasta sotien aikana. Kaiuttimet yleistyivät. Mutta ehkä nykyään se painottuu tuohon osallistumiseen. Ehkä ihmiset edes tiedä sitä tiedosta välttämättä. Mm. Tämä on hirvittävä niin kuin siis musiikki toisin kuin vaikka videotiedosta. No okei, YouTuben myötä myös videotiedosta, mutta on semmoista, että niitä halutaan tavallaan soitattaa muille ja tietää mielipiteitä ja suositella. Ja joo, tuommoinen on kyllä muuttunut. Hirvittävän sosiaalinen tavallaan työkalu toi musiikki siihen. Joo, tässä oli kyllä hienoa, kun tämä Fleischer sai tämmöisen kokemuksen, miten oli tämmöisessä tavallaan keikkabussissa matkustellut tuolla pitkin Eurooppaa bussissa ja kuunnellut sillä levyjä tai kasetteja, niin että miten tämmöisen kokemuksenkin hän sai niin kuin kuvailtua niin kuin hyvin sellaiseksi, että on tosi monta erilaista juttua, mitkä vaikuttaa siihen yhteiseen kokemukseen ja siihen musiikin, millaisen se musiikin rooli on siinä ja mitä se niin kuin tekee sille tilanteelle niin kuin sosiaalisessa mielessä ja kaikkea tämmöistä niin kuin hyvin sai irti tämmöistä hyvin arkipäiväisestä tilanteesta jotain todella niin kuin, mielenkiintoisia pointteja. Mä sanoisin, että vaikka tämä niin kuin, sanotaan, no, hyvin niin kuin modernin tai ennakoivan näkökulman siihen, miten ehkä musiikkiin pitäisi tai voi suhtautua, kun se on digitaalisessa muodossa, niin mä en nyt menisi sanomaan, että musiikin arvo on mitenkään laskenut sillä lailla, niin kuin, miten ihmeessä se nyt mittaakaan, mutta sillä, niin kuin, sen käyttötarkoituksia on tullut paljon lisää. No joo, joo. Tai siis... Mutta ei ole välttämättä enää sellaista, että niin kun, no ensinnäkin tietenkään piraatit sen tietää, että yhdessä niin kun sanotaan ainakin tämän teoksen ilmentymismuodosta, vaikka nyt yhdestä tiedostosta, niin ei nyt voi silleen, niin kun esimerkiksi hinnan perusteella sanoa sitä arvoa, koska sekin voi vaihdella paikoittain ihan älyttömän paljon, mutta se tosiaan muodostuu hirvittävän monesta tekijästä, erityisesti tämä sosiaalinen käyttö, että miten musiikkia arvostetaan nykyään. Mutta olennaista se, että se ei tule enää semmoisista niin kuin sanotaan yksittäisistä ehkä nyt niin kuin levyyhtiöistä, jotka löytää sen tai luovat sen jonkun kyvyn ja sitten ovat jonkinlainen resurssi, että sieltä ainoastaan löytyy musiikkia jotain uusia, vaan musiikki on joka paikassa. Ja ei tarvitse enää niin kuin nojautua niihin johonkin tiettyihin lähteisiin, vaan se on joka paikassa. Tällä hieman kanssa justiin kysytäänkin tuohon liittyen, että niin kuin akuutti tarve tuottaa jatkuvasti teoksia aivan kuin niistä olisi puute on julkilausumaton lähtökohta, siis niin kuin kulttuuripolitiikassa. Hmm. Ja runsaudesta valitseminen ja teosten konkreettinen kytkiminen aikaan ja paikkaan, näistä harvemmin palkitaan ketään. Eli tavallaan, että on niin kuin jotenkin kauhean keskeiseksi edelleenkin mielletään semmoinen niin kuin tietty tuotantoprosessi ja semmoinen niin sanottu luova prosessi, jossa on tietynlainen hierarkia ja auktoriteetti, että toisten ja työ on vähän arvokkaampaa kuin toisten työ riippuen siitä, niin kuin, että luoko niin sanotusti jotain uutta vai niin kuin hyväksi käyttääkö vaan muiden työtä ikään kuin, vaikka siis
todellisuudessahan se hyväksikäyttäminen on siis uudelleenkäyttöä ja siinäkin tulee aina jotain uutta ja sekin voi olla hyvin luovaa. Mä voin periaatteessa vähän silleen anekdoottisesti sanoa, että mä oon joillakin sävellyskursseilla ja workshopeissa ollut, niin voin kyllä sanoa sen, että sinänsä jos uuden musiikin säveltäjät vaan katoaisi yhtäkkiä, niin ketään ei kiinnostaisi. Koska hyvä, nyt nämä kaikki sinfoniaorkat saa soittaa niitä vanhoja biisejä, niin ei mitään hätää, ja ihmiset kuuntelee edelleen Beatlesia, niin ei mitään ongelmaa tässä. Ketään ei kiinnosta, jos säveltäjät, jotkut säveltäjät tästä vaan katoaa. Ja kaikista tämmöiset ei-säveltäjät varsinaisesti niin voi tehdä niistä lukemattomista biiseistä, mitä on jo tehty, niin lukemattomia remiksiä ja luoda ties minkälaisia remix-genrejä niistä. Tai nostaa uudelleen pinnalle. Nostaa uudelleen pinnalle jotain hyvin piiloon jo jääneitä juttuja, että sikäli niin kuin... Musta musiikkia on niin valtavasti, että ei periaatteessa kaikkeen siihen ei ole mitenkään voinut keskittyä niin kuin yhteiskunnassa, erityisesti tiedotusvälineessä. Ja nytkin me varmaan puhutaan niin kuin ehkä vaan niin kuin siitä musiikista, joka sattuu tulemaan tänne Pohjois-Eurooppaan. Ja siis täällä yksi mikä huomio, mikä täällä kanssa hyvin ytimekkäästi sanotaan, että tiedosto ei ole musiikkia, mutta sisältää tietyn käytön avulla toteutuvan mahdollisuuden musiikkiin. Tämä on niin kuin aika mielenkiintoinen. Tässä mennään jo. Eli tavallaan, että se tiedosto on siellä, se ei niin kuin itsessään ole mitään, mutta siinä muuta kuin mahdollisuus olla jotain jossain tilanteessa ja jotenkin olosuhteessa joidenkin ihmisten kesken. Ja se, miten se koetaan, on hyvin erilainen, sitä riippuen siitä, että onko se nyt sitten nettisivulla vai onko se oma iPodilla vai onko se konsertissa vai miten se esiintyy siinä. Toi digitaalisuudesta ehkä se, haluan ehkä nostaa esille sen ajatuksen, mikä tuossa annetaan, että kuinka, koska tallennuskapasiteetti on kasvanut hirveällä vauhdilla ja tulee kasvamaan. Oikeastaan ehkä nopeammin kuin ehkä virallinen musiikin julkaisu tiettyjen järjestöjen kautta ainakin, niin kuinka monta vuotta siihen menee, että olisi periaatteessa kenen tahansa musiikkisoittimena tai kotikoneelle mahdollista ladata tämmöinen All Music Ever Made-kokoelma. Se on kyllä, joo, siis että kaikki maailmassa koskaan tuotta musiikki kaikilla. Tässähän niin kuin just puhutaan tästä, että sitten jossain vaiheessa se aika tulee ja sanotaan enemmän niin kuin lähitulevaisuudessa kuin kaukaisessa tulevaisuudessa, niin tämä tilanne on. Ja koska nykyäänkin ihmisillä on niin suuria musiikkikokoelmia koneella, että niin kuin yhden ihmisen näkökulmasta siinä on tavallaan kaikki musiikki, mitä on koskaan tuotettu, koska on tavallaan niin kuin kaikki musiikki, mitä on järkevää, mitä ikinä tulee kuuntelemaan, niin on käytännössä niin kuin jo koneella. Niin se on hyvin mielenkiintoinen kysymys justiin, että siihen niin kuin se, että mitkä ne tekijänoikeuden viralliset määritykset on, niin ei niin kuin tule millään tavalla estämään sitä ihmisten käyttäytymistä, joka johtaa siihen, että jossain vaiheessa kaikilla on ne kaikki musiikin mahdolliset musiikit. Olit jossain, laillista tai ei. Niin, jokaisessa mahdollisessa digitaalisessa laitteessa, mitä kantaa mukanaan tai pitää kotonaan, niin mitä sitten? Tavallaan ehkä kannattaisi nyt jo kysyä se, että mitä siinä vaiheessa? Se, että onko se nyt hyvä asia vai huono asia, mutta tietenkin ne kuluttajan kannalta se on hirvittävän kätevää. Tähän oikeastaan vaaditaankin, että mahdollisimman helposti saatavilla se kaikki viihde, toisaalta myös ne elämykset, mitä sillä musiikilla voi saada. Voisin semmoisen jutun ehkä heittää näistä niin kuin musiikin kulutuksen hallinnoinnista. Että vaikka nyt kuluttajat haluaa, että kaikenlainen musiikki olisi mahdollisimman helposti saatavilla ja kuunneltavissa monessa eri muodossa monelta eri laitteelta, niin se on yllättävän kaukana vielä nykyään, tuommoinen niin kuin ideaali. Osittain sen takia, että joidenkin lisenssien tekijänoikeuksien rajoituksen vuoksi jotain tiettyä musiikkia ei ole saatavilla, ja sitten on tietenkin jotain teknologisia rajoituksia vielä, esimerkiksi nettiyhteyksien suhteen tai muuta vastaavaa, mutta me ollaan yhteiskuntana ihan ehkä ei tarkoituksella, mutta ihan itse
heikennetty sitä mahdollisuutta myös niin kuin nauttia kaikesta musiikista tasapainoisesti. Mun hyvä esimerkki on se, että on mahdotonta nauttia korkean dynamiikan klassisesta musiikista kännykällä ja musiikkistriimauspalveluiden kautta, koska nämä äänenvoimakkuustasot on ihan EU-sääntöisesti niin kuin rajattu yläpäästä, ettei se olisi liian kovaa. Tämä tarkoittaa sitä, että vaikka meillä on hirvittävän paljon erilaista musiikkia, niin ainoastaan se pop-musiikki, sahalaita dynamiikka, niin se mikä tavallaan soi radiossa ja levyillä eniten, niin se on vienyt toisenlaiselta musiikilta mahdollisuuksia olla niin hyvää kuin se voi olla. Joka on sinänsä hirvittävän harmillista. Että sitten se tavallaan oikeastaan on sääli, että silloin se klassinen musiikki nyt sitten oikeastaan onkin parhaiten naurittavissa vain siellä jossain konserttisalissa tai ihan valtavilla hifisysteemeillä kotona. No. Vaikka senkin voisi tuoda paljon paremmin esille muualle ja kuuntelijoita riittäisi. Sitten täällä pikkasen niin kuin tästä musiikista harhauduttiin hetkeksi myös tuonne kirjojen puolelle. Että tässä aika niin kuin tämmöiseen kunnon postdigitaaliseen henkeen todetaan, että kannattaa hylätä kuvitelma, jonka mukaan kirjan on viestimen jätettävä materiaalinen voidakseen tulla digitaaliseksi. Kun kustantamot alkavat katsoa tehtäväkseen digitaalisen informaation myynnin, ne ovat tuomittuja kulkemaan levyteollisuuden jalanjäljissä. Kustantamot joutuvat silloin julistamaan sodan avointa nettiä vastaan. Ja juurihan nyt näin tässä on käymässä, että niin sanottu e-kirjabisnes niin on sortumassa näihin samoihin käyttöestoihin ja rajoituksiin kuin mihin levyteollisuus sortuu, joka tarkoittaa sitä, että kuluttajat kokee ne palvelut huonoksi, siirtyy jakamaan niitä vertaisverkoissa keskenään. Ja juuri tähän ollaan menossa. Ja tosiaan niin kuin, ja yksi on sitten kanssa, että niitä myydään samoilla hinnoilla kuin suunnilleen samoilla hinnoilla kuin fyysisiä kappaleita, mikä on niin kuin hyvin kummallista. Tuosta on tietenkin siis jälleen kerran, että on hyvin ongelmallinen keskustelu, että mikä on jonkun digitaalisessa muodossa olevan teoksen arvo rahallisesti, mutta niin jotkut tietenkin väittää, että jos se on digitaalisessa muodossa sähkökirjana, niin okei, no se, ensinnäkin se uusi juttu, niin sen takia se on kalliimpi. Sitten toisaalta se, että sillä voi olla myös paljon enemmän käyttötarkoituksia kuin perinteisellä kirjalla. Eli esimerkiksi on ehdoteltu tällä johonkin oppikirjoihin, sinne voi tehdä hyvin merkintöjä, päivitellä ja linkittää ja kaikkea muuta. Että se on tavallaan siinä enemmän ominaisuuksia tai silloin uusia ominaisuuksia kuin ne kirjassa. Uudet ominaisuudet tavallaan tehdään silloin sitä käyttöä rajoittamalla. Joo, tämä oli vain yksi argumentti, joka on tavallaan, että jos ne vaan annetaan sinne vapaasti, niin silloinhan ne käyttötarkoitukset on mahdollisimman vapaita, ja silloinhan se arvo olisi tavallaan suurin. Olemme kuitenkin varmaan sitä mieltä, että mieluummin se sähköisessä muodossa oleva teos niin ei olisi yhtä kallis kuin fyysinen, koska sen valmistukseenkaan ei ole tarvittu niin paljon resursseja. Joo, justiin se, että jos niin kuin välikäsiä tippuu siitä myynnistä, niin sinnekin erityisesti silloin. Mutta tosiaan, kyllähän niin, jos miettii mikä mulla niin kuin ensimmäisenä tulisi mieleen tämmöinen lisäarvo näistä sähkökirjoista, niin on kyllä opiskelu käytössä, että kyllä mä niin kuin haluan opiskelussakin lukea sen kirjan fyysisenä kappaleena, mutta se niin kuin muistiinpanojen tekeminen tavallaan, niin hoitaisin sen kaikkein mieluiten kyllä niin kuin copy-pastaamalla tärkeät kohdat yhteen tiedostoon sen sijaan, että kirjoitan sitä tietokoneella kerran jo kirjoitettua tekstiä niin kuin uudelleen tietokoneelle niin kuin manuaalisesti ja luen sitä siitä fyysisestä kappaleesta. Se on aika rasittavaa. Niin, että kirjakin olisi tavallaan saatavilla mahdollisimman monessa muodossa monipuoliseen käyttöön. Kyllä. Kerralla, eikä niin, että pitää useasta lähteestä käydä ostamassa se tai jotain muuta vastaavaa. Joo. Tämä sallittakoon nyt tämmöinen spoileri, että tämä loppuu tämä teos tämmöisen, kun jos haluamme myös jatkossa puhua musiikista, joka koskettaa, eikä vain informaatiosta, jota kopioidaan, voidaan ehdottaa 3 yksinkertaista lähtökohtaa. Musiikki kokoaa joukkoja, musiikki vie aikaa, musiikki tapahtuu tilassa. Ja jos näistä jotenkin vielä yritetään tiivistää, mitä tämä tarkoitti, niin joukkojen kokoamista ehkä sitä sosiaalinen puoli. Että semmoinen uudelleen ennennäkemätön piirre musiikissa, joka on tullut niin kuin sen jälkeen, kun
alettiin uudelleen puolustamaan tätä esittävää musiikkia, niin sitten siitä onkin tullut niin, että vaikka sitä kuunnellaan äänitteenä, niin silti sillä on piirteitä, jotka saa ihmiset menemään yhdessä jonnekin, kokemaan sen yhdessä, saa ne liikkeelle. Ja jos tosiaan tämä musiikkikuva joukkoja tarkoittaa myös sitä, että kun muutama ihminen on kokoontunut jonkun tyypin kotiin kuuntelemaan jotain, niin sekin on sitä, kun musiikki kokoaa joukkoja. Joo. Ja se on myös sitä, kun musiikki ei aikaa, eli se on jostain pois jostain muusta. Joka on sinänsä jännä, että no, totta kai musiikilla on hirvittävän paljon erilaisia käyttötarkoituksia ihmisille, mutta se vie hirvittävästi aikaa ihmisten elämästä kyllä. Ja monille se on taustamusiikkia tai tällaista hälinää jopa. Sitten tämä tilassa tapahtuneen just, että aina kun musiikki jossain kuuluu, niin siellä on siinä tilassa on myös ilmaa, jota ne ääniaalot hyväkseen käyttää, niin jonkunlaisesta tilasta puhutaan että se niin kuin se tila on aika hyvä, koska tyhjiössä musiikki ei kuulu. Tyhjiössä musiikki ei kuulu, mutta sen musiikin kokemus riippuu siitä, missä se on. Nimenomaan, joo. Ja voi, mä oikeastaan tuon sana tila, niin mä ehkä siinä käyttäisin vielä sanaa tilanne. Joo. Näinkin, että se on hyvin tilannekohtaista, että minkälainen elämys siitä syntyy. Nyt tässä pitäisi varmaan vetää joku vielä johtopäätös siitä, että miten tässä nyt kirjassa oikeastaan halutaan sanoa niin kuin tämän niin kuin kulttuuripolitiikan ja tekijänoikeuden suhteen. Sillä vähän sillä väläytettiin, että lakkauttakaa sinfoniaorkesterit hallitusti. No siis sehän tässä on oikein tapahtumassakin nykyään, että niillä on ongelmia. Mutta se nyt ei sinänsä, mutta siis muuten, että niin mun mielestä justiin ehkä se, että niin kun lainsäädännön pitäisi luoda tällaiselle monipuoliselle teosten käyttökulttuurille niin kun sopivat kohtuulliset puitteet ja ottaa justiin huomioon se, että tämmöinen yksityinen, julkinen käyttö, niin se on niin kun liukuva asteikko eikä tämmöinen ehdoton rajanvetoja, sen pitäisi myös jotenkin ottaa huomioon. Enkä yrittää rajoittaa tai suosia erilaisia muotoja. Niin, tai pakottaa tiettyihin muotteihin, ettei sillä tavalla vaan. Että nyt nykyään ollaan hirvittävän puolustuskannallista johonkin, että pelastakaa elämä musiikki tai, niin. tai tällaista, mutta henkilökohtaisesti pakko sanoa, että mä en ole huolissani elämän musiikin. Niin kuin ihmiset on aina valmiita menee kuuntelemaan, kun siinä on myös sosiaalinen puoli ja ne haluaa tukea sitä. Eli ei ole tavallaan ei ole tarvetta sille, että erikseen alettaisiin suojelemaan nyt jotain tiettyä musiikin alaa. Mainostaa voi kyllä, mutta ei tarvitse lakeja tähän asiaan. Joo. Tämä ei varsinaisesti ollut tekijänoikeuskirja, sanoisin. Ei. Tämä on enemmän niin kuin siis kuluttajaa, että miten nyt musiikkia kulutetaan ja miten sitä voidaan kuluttaa. No kuluttaja on kyllä tässä nyt taas huono sana, koska kyllä, mutta sanotaan, se ei ole postdigitaalista sanastoa nyt toi kuluttaja. No se on niin kuin ajan käyttäminen. Käyttäjä on mun mielestä hyvä sana, koska käyttäjä voi olla niin kuin sekä niin kuin sillä tavalla uudelleen käyttävä. Joo, niin luovassa mielessä. Niin, olla, siis, niin hyvin monella tavalla. Että se musiikki ei kulu siitä, että niin. Sitä kuunnellaan. Joo, sekin täällä myös mainittiin, mikä on aina hyvä koska muistaa. Koska se pursuaa täysin yli se tarjonta. Mutta pikemminkin sanotaan semmoinen hyvä ideoiden tietopaketti, tai asioita, jotka kannattaa ottaa huomioon, jos on musiikkialalla. Tietää vähän, mitä musiikilta odotetaan ja mitä sillä voi tehdä. Joo, ja tämä siis myöskin kenen tahansa ajatuksia avartaa sillä tavalla, että niin kuin hieman olisiko analyyttisemmin miettimään sitä, että mistä tässä niin kuin koko jutussa nyt tässä musiikin käyttämisessä ja kulttuurissa ylipäänsä on niin kuin kokonaisuutena kysymys. Justin, että päästäisiin vähän niin kuin sen pelkän tuotantoprosessi, kaupallisuus, firmat, sen keskustelun ulkopuolelle ja katsottaisiin sitä enemmän sellaista ihmisten käyttäytymisen näkökulmasta ja sen suorastaan niin kuin psykologisesta ja sosiaalis-psykologisesta, sosiologisesta näkökulmasta niin kuin enemmän sillä niin kuin yhteiskunnallisena ilmiönä, eikä vaan tällaisena niin kuin liiketoimintana tai tällaisena niin kuin päämäärähyöty- tai päämäärähakuisena toimintana. Mutta joo, eli postdigitaalinen manifesti, Rasmus Fleischer, intokustannuksen pamfletti, ja tämän on Ruotsissa suomeksi kääntänyt Mikael Brunila. Ja
Täällä näkyy myös, että intopamfletit myös e-kirjoina. En kyllä tutustunut, että missä muodossa ja mihin hintaan ja onko sille hirveästi yritetty digital restrictions managementilla vähän säätää. Mutta joo, suosittelen. Tämä on hyvin nopea luettava. Kyllä, erittäin nopea sopii. Sopii kyllä. Selvä. Lyhythermoisellekin kuluttajalle. Tämä oli oikeastaan... Ja kirjastoista löytyy myös. Ja virallistihän tämä oli nyt Helsingin yliopiston akateemisten piraattien lukupiirin teos, kyllä, jota käsiteltiin. Katsotaan, mitä seuraavaksi sitten. Keskustelu oli hyvin akateeminen myöskin. Joo, sen takia. Okei, saa tietenkin lähetellä ehdotuksia että meille, että mitä kirjoja tässä kannattaa lukea. Tietenkin halutaan pysyä ajan tasalla tästä kulttuurialasta. Kyllä. Selvä. Mutta ehkäpä pistetään tämä lähetys nyt purkkiin tällä kertaa. Tehdään näin. Ja tämmöinen sunnuntai-aamun kirjallisuushetki on ohi ja voimme nyt tästä sitten vielä ehtii kirkkokahveille, jos nyt oikein nopeasti tästä häipisee. Mä tästä oikeastaan lähdenkin musiikkikeikalle Sellistin kanssa esiintymään, että no taidenäyttelyn avajaisiin. No se on erittäin sopivaa. Kyllä, täyttämään tilan musiikilla. Kyllä. Okei, selvä. Hei hei. Kiitos ja kuulemiin.